No niin, terve taas ja tosiaan meitä on kavereita kanssa huvittanut, kun me on kyselty, että kun on ne kaksi pakkohuoneen keikkaa, että onko meillä niin kuin erilaiset biisilistat. Ja tämä on siinä mielessä kummallinen kysymys, että emme ole itse pohtineet asiaa, mutta voin sanoa, että on. Tai sitten ei. Mistä helvetistä kukaan semmoisen voi ennakkoon tietää? Solme tahtori! Ei me ainakaan tätä muina käy. No jossain muussa sitten. No okei. No kato nyt. Pitkä perjantai.